Moikka! Mulla on tässä nyt työn alla villapaita ja oikeastaan sillä tavalla valmis kohta, että enää pitäisi tuo kaulaaukko päätellä. Ajattelin valita siihen nyt tämmöisen joustavan päättelyn, että se ei sitten kiristä, kun sitä pukee ylle. Joustava päättely on tosi helppo tehdä ja tässä mulla on kerroksen vaihtumiskohta käsillä. Ja tästä sitten lähdetään vaan neulotaan ensimmäinen silmukka oikein. Ja sitten neulotaan vielä se toinenkin silmukka oikein. Ja nämä kaksi sitten yhdistetään sieltä silmukoiden takareunasta. Neulotaan oikein yhteen. Nyt vähän takeltelee, ei meinaa nyt tulla mukaan. Mutta näin. Ja siinä sitten se ensimmäinen silmukka on nyt päätelty. Ja homma jatkuu ihan samalla periaatteella, että aina sitten siitä neulotaan yksi silmukka oikein. Ja sitten se neulotaan sen edellisen silmukan kanssa takareunasta oikein yhteen. Ja taas yksi oikein ja takareunasta oikein yhteen. Tätä jatketaan sen koko kerroksen ajan, kunnes jäljellä on enää yksi silmukka. Ja tästä tosiaan tulee semmonen joustava reuna, joka ei sit kiristä, niin kuin monen päättelyn jälkeen se päättelykerros kiristää enemmän kuin se joustinneule, niin paidan pukeminen pään yli on helpompaa. Vaikka se tässä nyt näyttää, että se jäisi vähän tommoseksi aaltoilevaksi, niin se kaulus kyllä ja kauluksen reuna asettuu siinä viimeistelypesussa. Tai mä mieluummin puhun viimeistelykastelusta, jossa sitten paita kastellaan ja annetaan kuivua. Asetellaan toki mittoihin ja kuosiinsa ja silloin kaikki silmukat, kaarokkeen kuvio ja kaikki asettuu sitten nätisti paikalleen. Päivillä verkkosivuilla blogissa on yksi juttu viimeistelypesusta tai kastelusta. Jos aihe kiinnostaa, niin sieltä voi käydä lukemassa mun tavan tehdä se viimeistelypesu. Tässä on nyt viimeiset silmukat menossa. Ja sieltä se viimeinenkin ja sitten vähän venytellään sitä isommaksi, ettei lähde purkautuu suotta. Noin, eli tämmönen siitä tuli ja reuna todellakin venyy sitten, mutta myös palautuu ja on sitten mukava kun paitaa laittaa päälle, niin ei kiristä. Tämä viimeinen silmukka jää kyllä tämmöiselle hännälle, mutta että sitten kun sen neulan kanssa päättelee ton langan, niin tuon silmukan saa tuohon kyllä nätisti kiinnitettyä. Hyvä, nähdään taas.